No niin, eli millaiset fiilikset jäi tuosta Midnightsun turnauksesta? Ihan hyvät fiilikset ja muuta kuin että loppu tähän kohtaan. Niin se olisi voinut jatkuu vähän pitempäänkin. Muuten ihan kiva pelata. Melkein ensimmäinen päivä meni loppuun asti. Melkein ensimmäinen päivä meni loppuun asti. Melkein meni joo, että siis sitten lähtö tuli AQ:lla vastaan JJ. Ei tullut sitten kumpaakaan. Sulla ei toi stäkki koko vaihdellut hirveästi turnauksen aikana, niin pelasitko mielestäsi liian varovaisesti? No kyllä mä aika tarkkaan pelasin jo, mutta ei siinä alussa osui kyllä korttikin aika hyvin siihen päälle siitä sinne. Aika alussa vielä sinne lähemmäs 30, kun oli pari tasoa mennyt, mutta sitten ei oikein korttikaan osunut, mutta kyllähän tuossa tulee aika varmasti pelattua, että on tuossa aika tasokasta porukkaa oli pöydässä pelaamassakin. Se on. Millaiset fiilikset sulle jäi pelata Tikkarin kanssa samassa pöydässä? Mitä ihan hauskaahan siinä on. Siinä on ihan kivan näköisiä pillityksiä siellä. Entäs kasinolla yleisesti, kun et ole Helsingissä ollut pelaamassa, niin tuleeko lähdetty uudestaan? No jos jotain tämmöisiä turnausjuttuja on taas, niin voi sanoa, että tietysti viikkoturnauksia käy joskus pelaamassa. Riippuu nyt, jos tulee joku tämmöinen samanlainen sauma, että pääsee taas jostain satelliitista, niin totta kai. Mutta käkkypöytiä ei välttämättä? Ei ole, vaan pelaa kätistä. Ei tule ollenkaan pelata? En ollenkaan, että ihan turnauksia. Selvä juttu. Kiitos sulle. Kiitos.